Joo, mä ostin tässä tämmösen PNYn CS900 SSD. Niin mä ajattelin, että olisi ihan mielenkiintoinen, tai varmaan mielenkiintoinen video konseptilla, että miksi paras 100 SSD on se kaikkein halvin. Eli tämähän on just tosiaan 1 teran levyistä, tämä on kaikista halvin 100 SSD. Niin miksi minä ostin juuri tämän? Että olisi tarkoituksena sitten tämmöistä pikkuprojektia tässä tehdä, mihin tarvii 100 SSD, niin miksi valikoitu tämä, juuri tämä malli? Että näitähän saa nyt 60 teran levyä. Mä muistan silloin, kun mä joskus 2013 ostin tämän Crucialin MX100-levyn. Mä maksoin silloin 125 euroa 256 gigan levy. Että aika paljon on tullut hinnat näiden suhteen alas vuosikymmenen aikana. Totta kai 100 SSD alkaa olla aika loppuun ajettu formaatti. Mutta tosiaan tämmönen PNYn CS900 SSD valikoitu. Mä vähän avasin tätä jo täältä reunasta, koska se on liimattu. Tehdään tehdä tämmönen virallinen unboxaus tähän vielä lisäksi. No. Täältähän sitten tulee tuommoinen SSD, sieltä tulee aika tämmönen muovinen tummaihoinen SSD. Tässä on jotenkin tämmöistä feikki hiilikuitua tässä pinnassa, jonka resoluutio on todella matala, jopa tämän kokoiseen laitteeseen. Vähän tuli pölyä tuohon, mutta tosiaan verrattuna tähän vanhaan Crucialiin, niin on aika tämmönen muovinen, kevyt, tämä on metallirunkoinen Cruciali, mutta eipä se ole mitään merkitystä, kunhan se suoriutuu silleen, miten sen on tarkoitus suoriutua. Niin, eli tosiaan, miksi sitten tämä PNYn CS900 levy? No, se on yksinkertaisesti yksi parhaimpia 100 SSDtä, mitä saa. Että tässä on hinta-laatusuhde, tänne hinta-suorituskykysuhde yksi parhaimpia. Et niitä on oikeastaan 3 kappaletta semmoisia SSD-levyjä 100 puolella. Oikeastaan PNY, Kiox ja Silicon Power, että niiden väliltä pitää tehdä se valinta. Ne on kaikki tämmöisiä 60 hintaluokassa halpoja SSD-levyjä. Ja mikä näistä sitten tekee tosiaan, että Crucialiltahan on MX500 esimerkiksi olemassa, joka näyttää ihan samalta kuin tämä vanha MX100. Niin ne on vuodelta 2018. Eli ne on silloin niin kohta 7 vuotta vanhoja levyjä. Tai niin teknologialtaan kohta 7 vuotta vanhoja. Niin siinä on niin ensimmäinen vinkki, miksi nämä 60 SSD on kaikista parhaimpia. Että tosiaan se 100 väylä on vetty, niin no se 100 väylä on oikeastaan vetty niin pitkälle kuin se vaan menee, että ei sieltä yksinkertaisesti enempää suorituskykyä saada, että se on se 100 väylä tosiaan ajettu loppuun, siitä ei enempää suorituskykyä saa, sieltä ei voida kilpailla suorituskyvyllä, joten ainoaksi mahdollisuudeksi jää kilpailla hinnalla. Ja voisihan sitä sanoa, että voihan siinä niin luotettavuudella kilpailla, mutta nämä on pääsääntöisesti kaikki ihan ok luotettavuudeltaan, että ja välittääkö peruskuluttaja siitä yhtä paljon kuin hinnasta, että me väittäisin, että hinnalla on enemmän merkitystä peruskuluttajalle, että yrityskuluttajalle sitten ehkä sattuisi olla se luotettavuus tärkeämpi. Mutta tosiaan peruskuluttajalle hinta on se, mistä nämä voi vain kilpailla. Että siellä ei ole suorituskyvyssä mahdollisuutta siihen. Totta kai jos haluaa kaikkein parhaimman, niin sittenhän se on se Samsungin 870 Evo. Se on kaikista paras 100 SSD mitä saa, mutta ne maksaa 110 euroa verrattuna tähän PNYn
Silicon Powerin ja Kioxian levyihin, jotka maksaa sen 60. Ja tarjoaa kuitenkin 90-95% Samsungin suorituskyvystä alle puoleen hintaan. Tai siis ei alle puoleen hintaan, mutta suurin piirtein puoleen hintaan. Mutta entä sitten kun näitä just esimerkiksi Western Digitalilla on myös levyjä tässä hintaluokassa, niin miksi nämä on parempia? Nämä suoriutuu yksinkertaisesti paremmin. PNY, Silicon Power ja Kioxia suoriutuu paremmin kuin Western Digitali tässä hintaluokassa. Ja ne Western Digitalin vihreät, ne on kaikkiin huonompia SSDitä, mitä sä voit ostaa. Niitä ei kenenkään pitäisi ostaa, että niitä ei oikeastaan pitäisi myyä edes, että ne on niin huonoja, että ei niissä on aivan järjetön viive. Kun sä pyydät sieltä laitteelta jotakin tiedosta, niin se viive on aivan käsittämätön niissä, että ei niitä kannata ostaa. Ja tosiaan, jos samaan hintaan saa PNYn tai Silicon Powerin tai Kioxian, niin mikä pointti? VDn siniset on vähän parempia, mutta ne on yleensä 10 euroa näitä kalliimpia. Eli siinä taas nämä voittaa, nämä halvat taiwanilaiset merkit. Ja sitten totta kai on myös näitä Kingstonin A400, ne on ihan ok. Mutta niissä on myös se, että ne on 10 euroa kalliimpia kuin nämä kaikkein halvimmat. Eli tosiaan kertauksena VDn vihreät todella huono, kenenkään ei pitäisi ostaa niitä. VDn siniset ja Kingstonin A400 vähän parempia, mutta ne on yleensä 10 euroa kalliimpia kuin nämä halvat taiwanilaiset merkit, kuten PNY, Silicon Power ja minun mielestä Kioxia on taiwanilainen. Tai on se mahdollista, että Kingstonikin on, mutta en muista tähän hätään. Ja sitten pitää totta kai myös muistaa, että mihin näitä laitetaan näitä 100 SSDtä. Eli nämähän menee lähinnä tietokoneisiin, jotka ei tue NVMe-asemaa, että muutahan näiden hintalaatusuhde on huono verrattuna NVMe-asemaan. Vaikka tätä kyseistä Kingstonin NV-sarjaa en itse suosittelisi. Tämä on NV1 vuodelta, en muista. Siitä on 2 tullut ja 3 on nykyään, että nämä on niin hyviä, että se on pysynyt paketissa. Että Kingstonin NV-sarjaa en suosittele NVMe-levyjen suhteen, että siinä kannattaa hyvätä NVMe-levyissä sitten Kioxian Exercia Pro ja Western Digitalin Black-sarjat, että ne on niitä halvimpia, mitä kannattaa ostaa. Että kannattaa suosilla NVMe-puolella hypätä näiden halvan Kingstoneiden, Western Digitalien ja myös ne MSIin Spatium halvat on todella huonoja, että ne kannattaa myös skipata. Mutta tosiaan NVMe hän on parempi hintalaatusuhteeltaan, koska ne maksaa suurin piirtein saman verran kuin nämä 100 SSD, mutta tarjoaa nopeamman kaistan, eli huomattavasti nopeampia. Erityisesti tärkeä suuria tiedostoja siirtäessä. Eli siinähän 100 SSD on kohtuu huonoja suurien tiedostojen siirtämisessä verrattuna jopa halpoihin NVMe-levyihin. Mutta tosiaan en suosittele Kingstonin NV-sarjaa NVMe-puolella, mutta ne Kingstonin A400 on ihan ok, jos ei muuta saa 100 puolella. 100 puolella kannattaa oikeastaan ostaa vaan PNY, Silicon Power ja Kioxia. Totta kai se Kioxian Exercia-sarja 100 puolella, niin se on todella matala TBV, eli Total Bytes Written, eli kuinka paljon se voi kirjoittaa. Mutta niin on myös noilla monilla muillakin. Esimerkiksi niissä Western Digitalin sinisissä TBV-luokitus on vain 200, eli sitten Kioxian Exercia on 250 muistaakseni. Mutta tässä PNYssä, joka on 10 euroa halvempi kuin ne Western Digitalin siniset, jotka on niitä siis parempia Western Digitalin levyjä, niin Western Digitalin sinisissä on 200 TBV. Mutta tässä PNYssä on 450. Ja sitten Silicon Powerissa olisi 500. Totta kai siinä Kioxiassa, joka muuten on hyvä levy, mutta siinä on vain 240. Ja myös sitten Kingstonin A400 TBV on vain 300, kun taas tässä yhäkin 10 euroa halvemmissa
PNYs ja Silicon Powerissa on huomattavasti korkeampi. Ja siis TPV, eli sen voi ajatella, että kuinka monta kertaa sen aseman voi kirjoittaa yli. Eli niin jos puhutaan teran levyistä, pidetään yksinkertaisena, niin jopa se 200 TPV, mitä Western Digital tarjoaa, on 200 kertaa sen levyn koko, eli sen voi kirjoittaa 200 kertaa yli. Mutta miksi maksaa 10 euroa enemmän huonommasta levystä, jossa on myös matalampi tämä TPV. Eli sen takia kans myös nämä PNYt ja Silicon Power, PNY ja Silicon Power tosiaan sen suhteen on huomattavasti parempia. Ja suorituskyvyllähän näissä ei ole oikeastaan mitään eroa, että jos sä haluat sen viimeiset 5%, niin se joudut maksamaan käytännössä sen tuplat, että hyppää sitten Samsungin 870 Evoon. Mutta tosiaan minun mielestä ei ole mitään järkeä siinä, koska kun puhutaan 100, niin NVMe tarjoaa aina sen huomattavasti paremman suorituskyvyn samaan hintaan. Ja tosiaan, kun kyseessä on 100-levy, niin mihin se sen laitat? Eli siinä oletettavasti puhutaan jostakin hitaammasta, vanhemmasta koneesta, niin taas sen pitää muistaa, että se hinnalla on enemmän merkitystä kuin sillä viimeisellä 5% suorituskyvystä. Sen takia taas minun mielestä nämä PNYt ja Silicon Power varsinkin, PNY ja Silicon Power varsinkin on niin paras 100 SSD. Eli vielä sitten kertauksena, että nämä tarjoavat paremman hintalaatusuhteen kuin muut halvat 100 SSD. Ne tarjoavat paremman hintalaatusuhteen, ne tarjoavat 90-95% Samsung 870 Evon suorituskyvystä puoleen hintaan. Ne laitteet, mihin sä olet näitä laittamassa, tuskin on sitä luokkaa, että se tarvitsee viimeiset 5%. Ja ne laitteet, mihin voi laittaa NVMe-levyn, niihin kannattaa laittaa se NVMe-levy, että se on parempi diili kuin nämä 100 SSD. Mutta eiköhän siinä ollut oikeastaan kaikki, mitä näistä tarvii sanoa. Perus, halpa, muovikuorinen, todella kevyt. Mutta se ei haittaa, eihän sitä tämän enempää sitten kädessä kopeloidakaan, että sehän menee tietokoneen sisälle piiloon. Ja sitten tosiaan vielä, että miten äkkiseltään otin screenshotin Jimbisiltä, että missä on niin 100 SSDstä ne, mitkä kannattaa ostaa halvassa hintaluokassa ja mitä ei kannata ostaa. Että siitä saa hyvän idean, että mullakin oli tarkoitus tosiaan ostaa se Silicon Powerin Ace A55, onko se? Mutta niitä just ei ollut varastossa. Kun minä tämän ostin ja päätin sitten ostaa tämän PNY, koska ei sillä ole niin merkitystä. Tosiaan. Paras 100 SSD minun mielestä, mitä kannattaa ostaa, on just tämä PNYt ja Silicon Poweri oikeastaan. Ja sitten se Kioxia, mutta siinä on vähän matalampi se TBV. Ja näitä Kingstonin NV-sarjaa tosiaan en suosittele NVMe-puolella. Tämäkin on jäänyt sen takia pakettiin, että näiden luotettavuus on mitä sattuu, että sen takia meikäläisellä jää hyllyyn nämä. Että niinkö näitä kun katsoo netistäkin, niin osa on sillä, että joo, onhan se hyvä vuoden ajan, että sen jälkeen se on mitä on. Että kannattaa oikeastaan NVMe-puolella se Kioxian Exercia Pro ei olla niin paljon kalliimpi kuin nämä kaikkein halvimmat Kingstonin NVt ja Western Digitalin vihreät ja siniset, että oikeastaan kannattaa hypätä siellä puolella sitten siihen Kioxian Exercia Prohon näiden yli. Mutta eiköhän se ollut tarpeeksi ihan tämmönen pikku nopea video vaan. Eiköhän se ollut tarpeeksi infoa näiden suhteen, että toivottavasti oli mielenkiintoinen video ja pistetään kanavatilauksia ja muutkin videot katsontaan, jos kiinnostaa, mutta jos ei kiinnosta, niin älä sitten.